paladus on. Ci aloisi. Wie ich nenne. Valitaan tasa kolme. Joo. Keskelle tietä. Vittu, jos mä sen taakse. Thank you.
Vähän leveä. Tässä viisi. Thank you.
Me va.
Niin. Eteenpäin. Mitä? Okei. Thank you.
Otetaan pienen breikki. Perseen.
Mikä vittu? Tyyppi. On muuta sanaa. Viisneri kenttä. Niin vittu mikä palautus, saatana, kun on keskellä kenttä. Vittu heesä.
Kolmenen.
Ja 35. Vittu 0,3 ja siitä kuset saatana. Jees, jees, vittu. Se ei ole vittu niin paikka. Vettä vaan. Vitu idiootti, saatana paskaa, vittu. Ai ai ai. Ei mitään. Ei varmaan paljon ollut. Mitä? Ei varmaan paljon ollut. Ei ollut paljon. Sorry. Thank you.
keskellä. Niin vittu. Hyvä.
Thank you.